Mä oon Outi Ellilä, 39 vuotta helsinkiläinen. Se, miten mä itteen niin määrittelen tänä päivänä, niin on eri kuin aikaisemmin. Mä vierastan sellaista titteleiden ja niin kuin statuksen kautta itsen ikään kuin määrittelyä tai nostamista. Mä olen ainakin äiti, tuore sellainen, joka oli aika itselle silleen mullistava matka. Monessa mielessä ei ollut se helpoin polku, joka muutti elämää hyvin paljon. Mä haluaisin nähdä itseni enemmän niin kuin mahdollistajana ja auttajana tulevaisuudessa kuin isona johtajana tai vastaavana. Eli jotenkin sellainen kuin merkityksellisyyden lisääntyminen myös siinä oman itsen näkemisessä on ollut aika voimakas. No kyllähän mä valehtelisin, jos mä en tässä kohtaa mainitsisi työtä. Mä oon sanonut monesti, että se on mun tämän elämän lahja ja välillä vähän kirouskin se, että mä oon aika sinnikäs tyyppi ja aikaansaava. Ja nuorella iällä lähdin tekemään aika kovaa uraa ja pärjäsin hyvin ja intohimoisesti omaan työhöni suhtautuva. Sitten tuli tosissaan oma iso pysähtyminen, elämänmuutos, mikä laittoi mun oman arvomaailman niin erilaiseksi, että kun vanhan tekeminen ja pelkästään rahan ja tittelin ja tällaisen eteen töitä tekeminen tuli käytännössä mulle mahdottomaksi ja mun oli niin kuin pakko hypätä pois sieltä uraputkesta. Tänä päivänä mulla on entistä suurempi intohimo se oma työ, koska mä koen, että sillä on joku mulle itseä suurempi merkitys ja mä pystyn jo nyt ja toivottavasti tulevaisuudessa hyvin paljon enemmän sen avulla myöskin sitten vaikuttaa tähän maailmaan ja ihmisiin ja luoda sellaista parempaa huomista meille kaikille. Mä uskon vahvasti siihen, että hyvinvoiva ihminen on parempi sekä itselleen, toisille ihmisille, että myös sille ympäristölle ja maailmalle, missä me eletään. Ja mä toivoisin pystyväni vaikuttaa siihen ihmisen omaan haluun ottaa sitä vastuuta omiin käsiin. Eli tällä hetkellä me ulkoistetaan tosi moni asia meidän omassa elämässä, melkeinpä jo syntymästä alkaen. Monet asiat on meillä tavallaan ikään kuin etukäteen määritelty, miten meidän pitää elää ja on hyvin paljon helpompi laittaa esim. Hyvinvointi lääkäreiden, poliitikoiden, yhteiskunnan, minkä tahansa muun ikään kuin syyksi, kun sit ottaa sitä vastuuta itselle. Eli mä toivon, että me saatais jollain tapaa ihmiset heräämään siihen, että on monia asioita, mitä pystyy myös itse sen oman hyvinvointinsa eteen tekemään. Oma oikeastaan semmoinen viiden kulma, mitä mä henkilökohtaisesti ajan vahvasti, on liha- ja maitotuotteiden vähentäminen. Siinä on sekä terveydellisiä että ympäristövaikutuksia. Ja nyt ei puhuta mistään äärirajoista, totaalikieltäytymisestä ja muusta. Se ei tule koskaan tapahtumaan, mutta se, että jos me jokainen pystyttäisiin tekemään pieniä muutoksia. Jos kaikki ihmiset tällä maapallolla tekisivät tämän asian suhteen 20% muutoksen, niin me puhuttaisiin tosi isoista vaikutuksista. Toinen asia, mikä on oma intohimo, on valkoisen sokerin ylikäyttö, eli liikakäyttö. Siellä meillä on hyvin paljon yhteyksiä erilaisiin kansansairauksiin, ylipainoon, diabetekseen. Eli se sokeri on meillä piiloutunut lähes kaikkeen, mitä me kaupasta ostetaan ja mitä me suuhun pannaan. Kolmas asia on valkoisen vehnän tai valkoisen prosessoidun viljan ylikäyttö, eli terveellisempien vaihtoehtojen löytäminen sen tilalle. Sitten myöskin kemikaalit on asia, eli miten me pystyttäisiin vähentämään meidän kemikaalikuormaa, mitä me omalle fyysiselle kropalle esimerkiksi laitetaan. Viides asia on mielenkuorma, eli vaikka kuinka söis täydellisesti, terveellisesti, niin jos mieli on tosi musta, niin ei takula voi hyvin. Eli on paljon asioita, millä me pystytään myös tietoisesti harjoittamaan meidän mieltä, jotta me pystyttäisiin elämään parempaa ja kiitollisempaa elämää. Mä toivoisin, että me mietitään, minkälaista maapalloa me käsissämme pidetään. Thank you.
Mä oon vahvasti sitä mieltä, että meillä on mennyt tää eläminen täällä maapallolla vähän överiksi. Me ei voida enää odottaa niitä poliittisia päätöksiä, että asiat muuttuu, vaan on oltava rohkeita yksilöitä ja rohkeita yrityksiä, jotka lähtee draivaamaan sitä muutosta ja kannustamaan ja haastamaan ihmisiä ottaa sitä vastuuta enemmän omiin käsiin.